Olen Jouko Välikoski Verhooma Maurunet Oy:stä. Vastaan siitä ja yli 30 vuotta onkin vastannut tästä. Ja venepatio on tehty Busterista Viking Lineen, eli aika paljon. Hei, käydään läpi pikkasen näitä veneverhoiluasioita, että minkälaisia materiaaleja käytetään ja minkälaisia ehosteita voidaan käyttää näissä patioissa. Ja siellä onkin oikeastaan, kuten kuvasta näkyy, siellä on aika hurjaskin kunnossa on näitä veneenpatioja. Vasemmalla yläkulmassa on aika huonossa hapessa. Tähän tehtiin ihan uudet, kaikki vaahtomuovit tuli ja sun muut. Ja siinä keskikuvassa nyt taas näkyy sitten tällainen vihertävä penkki, se on nyt uusi. Ja sitten sen vieressä oikealla on tämä vanha, että siitä haluttiin vähän friissata tätä pikkasen värejä ja muutenkin. Ja tuolla sen alapuolella näkyy sitten, tämä tulee siihen moottoriveneeseen tällainen selkänojasysteemi. Että siinä oli sama homma, että pikkasen tällaista sporttikuvioa haluttiin ja tällaista raitaa sinne uusittiin tälleen. Ja sitten näitä punaisia penkkejä tässä, niin siellä vasemmalla alakulmassa siellä on yksi moottoriveneen penkki. Siellä on erilaisia, esimerkiksi tuossa alhaalla on tollainen, siihen tulee Suomen lippu hienosti. Lipputanko tulee sinne. Tämä oli ihan tällainen räätälöity. Asiakkaalla oli sellainen öljyinen paperi tai pahvinen kaava ja siitä sitten lähdettiin tekemään tällaista veneen, moottoriveneen penkkiä. Siitä tuli hieno. Asiakas oli tyytyväinen ja olin tietysti minäkin. Ja sitten mennään eteenpäin, niin siinä on sitten tällainen punavalkopenkki kanssa. Se on moottoriveneestä kanssa ja oikein hyvät tuli niistäkin. Ja ylhäällä on tällainen patja, missä on terennauha, mutta katsotaan niitä terennauhoja ja muita somisteita sitten myöhemmin. No tässä on täällä takana tämä vindivene, tässä osastolla ja sama on tuolla näytöllä. Siinä tehtiin tällainen kipparin penkki. Se tehtiin ihan uusiksi kanssa, että se oli hyvin haalistunut ja oli revennyt saumat oli revennyt. Sitten tuossa keskikuvassa näkyy tuollainen prodeeraus tuossa hartiaseudulla tuossa takana. Eli näitäkin pystytään tekemään sitten, prodeerausliikkeet tekee näitä sitten alihankintatöinä meille. Ja tuolla vasemmalla taas näkyy tällainen, en muista mistä veneestä on, mutta jostain moottoriveneestä on, että siinä tehtiin uudelleen nämä, siinä oli ihan aurinko polttanut nämä ihan karrelle, nämä, ei ole nyt sitä vanhaa kuvaa, mutta sitten pidettiin oikeastaan samat värit, mitä siinä aikaisemminkin oli, niin se entisöitiin tämä vene. Siitä tuli kanssa oikein nätti. Eteenpäin. No tässä taas sitten on erilaisia, tämä on muistaakseni Nimbus-veneestä ja siellä tehtiin uudet värit laitettiin. Siinä oli tuollainen vihreä raita aikaisemmin tässä ja aurinko oli polttanut niitäkin ja ne oli ihan haalistuneita ja niihin laitettiin sitten karttataskut ja sun muuta. Ja yläkuvassa on taas tuollaista salmiakkimuotoista keinonahkaa siellä ja se on tavallaan sitten, vähän puhutaan näistä efekteistä, niin saadaan pikkasen niin kuin näyttävyyttä. Niin kuin näissä muissakin on sitten, siellä on ylhäällä muun muassa harmaata on siinä ja salmiakkikuvio ja sileitä pintaa. Niitä voidaan leikitellä ja katsoa, että mikä sitten kullekin sitten sopii. No, tässä on taas tällainen purjevenes, tällainen salonki. Siinä uusittiin tämä koko salonki ja nappilinja menee siellä sitten siellä selkänojassa vähän ylempänä. Ja sitten jos te katsotte tarkkaan, niin täällä on tällainen niin sanottu reisitukiprofiili tuossa edessä. Että se tavallaan niin kun tekee sen, että siinä on parempi ja tukevampi istua sitten
Mutta tänä päivänä niistäkin on luovuttu, jos halutaan tehdä siitä lisävuoden, niin silloin se tarkoittaa vaan sitä, että se on pikkasen huono nukkuu, mutta jotkut haluaa sen ihan sileeksikin tämän. Ei ole mitään reisitukea. No, tässä on sitten lisää näitä veneenpenkkejä, moottoriveneenpenkkejä. Ja tässä alhaalla vasemmalla on tällainen varmaan joku kippariistuin kanssa. Ja siinä puhutaan niin sanotusta, kun tässä on näitä profiilimuotoja, eli puhutaan tällaisista läpivedoista. Jos te menette autoon vaikka, niin katsotte lähemmin sitä penkkiä, niin siellä on muun muassa vähän muotoa ommeltu ja tälleen. Ja niissä on tietyt tekniikat, millä ne saadaan sitten nämä muodot pysymään. Ja ne on niin kuin oikeastaan samat. Veneessä on pikkasen erilainen kiinnitystapa kuin autoverhoilupuolella, mutta sama tekniikka niissä kuitenkin on. Ja sitten taas tämä valkoinen penkki tässä. Täällä kun te katsotte, niin siellä on valkoista ja sitten siellä on tuollaisia tummansinisiä tereitä. Niillä saadaan sitä tavallaan sitä koristetta siihen ja tällaista efektiä aikaiseksi. Et siitä tulee sellainen nätimpi sitten. Et tässä meni sitten karttataskut kaikki uusiksi ja ihan tietysti koko penkki. Tällaisia juttuja. Joskus entisöidään ja joskus muutetaan sitten pintaa. No, tässä on sitten pikkasen tuossa alhaalla vasemmalla on tällainen kuva, missä on. Tästähän se lähtee, että ensiksi jos sulla on tällainen penkki, missä on erilaisia tukia ja kaikkea muuta, istuimessa on alaselkä tukee, yläselkä tukee ja muuta kääntyvää etuosaa, niin ne puretaan kaikki ensiksi ja sen jälkeen niitä lähdetään sitten työstämään yksi osa kerrallaan. Tietysti ensiksi katsotaan vähän värimaailmaa ja tällaista ja siitä se lähtee. Ja siinä vieressä on siinä oikealla alakulmassa on taas tällainen entisöintipenkki, että siinä asiakas halusi niin kuin ottaa ja pidettiin samat värit, mutta kyllähän te huomaatte, että kyllä se oikeastaan frissaa aika hyvin ton, kun katsoo noita värijuttuja, niin kyllä se kankaan, tai tuossa nyt vinyyli on, niin kyllä se uudistaminen tekee ihmeitä ja vastaavasti siellä ylhäällä oikealla, niin siinä oli moottoriveneen takaa joku istui ja sitten siihen tuli sitten uudet kanssa. Ja taas sitten, kun mennään eteenpäin, niin tuossahan nyt näkyykin sitten tuossa keskikuvassa, tuossa vasemmalla näkyy toi, mistä mä puhuin aikaisemmin, on noi siniset raidat tuossa, niin siinä on se vanha se viher sinertävä raita näkyy tuossa vieressä. Et siinä tehtiin vähän tällainen, että pikkasen tulee näyttävyyttä enemmän siihen veneen istuimeen. Ja sen vieressä on toi penkkiryhmä, missä on tällainen punaiset raidat siinä hartiaseudulla, niin siinä vieressä on tällainen harmaa kautta kullanvärinen tällainen, että siitä tehtiin sitten koko vene tällä samalla värimaailmalla. Siitä tuli oikein nätti kanssa. Jos puhutaan näistä niin sanotusta 80-luvun veneestä, Miami Vice-tyyppisistä, niin silloinhan siellä oli hirveän paljon näitä pastillisävyn värejä, oli turkoosi ja kaikkea muuta. Mutta se aika nyt oikeastaan on ohi näissä venehommista. Ihan yksinkertainen värimaailma, niin se on ajaton ja se on ihan nätin näköinen. Ja siellä ylhäällä vasemmalla on isompi moottoriveneen penkki. Tämmöisiä hommia. No, tämä on vanha kuva kanssa ja tässä on Svaan purjevene on tässä vasemmalla. Siellä näkyy, tämä on Salongista kuva ja siellä on meripunkka on siellä ylhäällä, kuten varmaan tiedättekin tämän Svaan rungon. Ja sitten tietenkin tällaisilla koristetyynyillä saa sitten paljon aikaiseksi. Mene tuonne Ruotin puolelle, niin sit voit vaihtaa sitten keltaiseksi nämä koristetyynyt.
kelta-sininen. Ja sitten Jenny Vihuri pelastus tällainen alus, niin tota, siinä taas siinä oikealla puolella, niin siellä on näitä nappeja sitten tehtiin. Nappeja ei käytetä tänä päivänä oikeastaan enää kuin selkänojissa. Nukkumapatiossa ei oikeastaan ollenkaan enää, koska se painaa sitten hartia ja lonkkaa. Eli se on vähän sitten, ja ne kerää kaikenlaista hiekkaa ja kaikkea muuta. Ja jos ne napit tehdään, niin kuin vanhat patjat, mitä mä oon uudistanut, niin ne on ruosteessa tavallaan ne napit, koska ne on rautanapeista tehty. Mutta jos me tehdään nappeja, niin me käytetään alumiinia ja sitten kautta muovikanta. Ja sitten tietysti päällystetään ne. Se niistä. Ja sitten tämä tarantellavene, tämähän oli joskus täällä aikaisemmin, varmaan toistakymmentä vuotta sitten kunniavieraana, niin mä tein sen verhoilut sitten ihan alusta loppuun. Siinä tuli verhot ja patjat uusittiin ja kaikki muutkin. Ja purjehtijat, aika moni tietää ja tunteekin tämän storin, että se on voittanut hirveän paljon näitä kilpailuja. Ja ensimmäisiä vaaneja, siis mitä Pietarsaaressa tehtiin. Pekka Koskenkylähän oli tämä, kenellä oli visio, että pitää saada joku hieno vene. Ja Svaanihan sitä tuli sitten, sen nimi Joutsen. Ja tota niin, tänä päivänä Svaaneja tehdään pikkasen isompia tota paatteja. Ja tota, et kyllä ne taitaa olla italialaisen omistuksessa tänä päivänä. Mutta tota, tämmöisen tein sitten. Oli kutsuttu kunniavieraaksi ja omistaja oli oikein tyytyväinen. Eli hyvää työtä tehtiin, niin kuin pitääkin. Hei, sitten tällaisia, tota, tässä on tällainen hyvin vanha, tämä oli yksi perintövene yhdellä herralla ja hän halusi, niin kuin, että laitetaan vähän uutta uskoa näihin kankaisiin, että tuossakin keskellä näkyy tuollainen tällainen selkänojapaneeli, niin siinä on, oikeastaan kankaat haihtunut taivaan tuuliin. Ja sitten tehtiin tällainen ankkurikuvioinen veneen sisustus sinne, niin siitäkin tuli ihan sellainen nätti. Siellä on muun muassa siellä ylhäällä on keulasta patja, oikeanpuolimainen patja, niin siellä on sama juttu, että vaahtomuovit oli jo syöpynyt ja kaikkea muuta, niin tällainen. Ja sitten tuolla oikealla yläkulmassa siellä on tällainen navy blue värinen patja ja siinä on tällaista valkoista terettä kiertää. Niin kun sitä käytettiin aika paljonkin ennen vanhaa ja sitten tietysti moottoriveneessä on tätä terenauhaa paljon käytetään, jos halutaan jotain korostaa, jotain reunoja. Mutta nekin on pikkasen, niitäkin on kahta eri saumatyyppiä, millä noita saumoja käydään läpi, tota, mutta tämä on nyt yksi ainakin. Joku haluaa vähän niin kuin jotain näyttävyyttä siihen patjaan. Toinen on sellainen katesauma, mutta se on sitten oma sauma sinänsä. Hei, ja sitten jos te teette itse niitä patjoja siellä kotona, niin ihan tuollainen yleisohje, että mietitte sen kankaan, mitä se pitää olla. Älkää ottako sitä puuvillaa, se imee kosteuden itseensä. Sitten se on nihkeä ja sitten se alkaa homehtuun. Home tykkää nagertaa ja syödä sitä puuvillaa. Eli se on luonnon kuitu, niin käytetään keinokuitukankaita, ne on hyviä. Ja valitaan kangas, sitten tehdään leikkuusuunnitelmat, lasketaan kangasmenekit. Kankaiden mitoitukset, piirrot, leikkaukset ja saumaukset. Pommellaan, liitetään vetoketjut ja pohjakankaat vanutetaan ja sitten vaan puetaan päälle ja valmista tuli. Et ei se nyt ihan näin nopeasti mene, mutta tota, tämä on se runko, miten nämä kaikki yleensä toimii näissä patjahommissa. Ja meillähän tulee siis, meillähän on verhoilukursseja järjestetään muun muassa, niin siellä nämä opitaan kaikki. Kaikki systeemit, miten tehdään, ja ensi kuussa alkaa, 14. päivä, vielä on tilaa. Hei, näistä napituksesta vielä sen verran, niin tai oikeastaan noista selkänojatyynyistä. Tuolla on tuolla ylhäällä tuollainen kuva, siellä on tuollainen pyöreä musta lätkä, niin
varmaan monille on tuttujakin, niin selkänojat kiinnitetään tällaisilla, ne on oikein hyvin tarralla lätkiä. Vastaavasti selkänojaa ommellaan sitten tämä soft puoli sinne taakse, ja ne tarraa kyllä hyvin kiinni. Ja sitten tässä on sitten tällainen ruskea, tällainen salmiakkekuvioinen. Me tehtaalla tehdään tällaisia kaikenlaisia niin kuvioita tänä päivänä. Joko ne kuuma prässätään nämä kuviot, tai sitten ne ommellaan ihan teollisesti. Nyt on kaikenlaisia kuvioita, ruutuu, palloa ja mitä milloinkin. Nämä on niin sanottuja efektikankaita, ja näitä käytetään silleen, niin kuin noissa aikaisemmissa kuvissa oli silleen, että siellä on selkänojassa voi olla osa sitä, ja voidaan tuoda sitten vaikka istuimia siihen keskelle. Eli tehdään sellaisia efektejä, niin tulee vähän näyttävämpää. Kavereillekin voidaan näyttää, että nyt on hienot jutut. Nyt on hienot verhoilut. Ja siinä on tosiaan toi Tere-homma tuossa oikealla alakulmassa. Navy blue kangas ja sitten valkoinen Tere. Kyllä se vähän niin kuin sitä koristaa sitä reunaa sitten, jos haluaa. Ja siellä on nappejakin näköjään sitten laitettu. Hei, petauspatiosta sen verran, että meillä on tässä meidän osastolla tuossa vindiveneen takana, tuolla on tuollaisia pre-tear-patioja. Menkää sitten katsoa jossain vaiheessa, ihailkaa niitä kilpaasia. Ne on meinaan oikein hyviä tällaisia ilmakiertopatioja. Me tehdään tällaisia homehtumattomia patioja veneeseen ja myös petareita, jotka on hyvin ilmavia. Tehdään tästä samasta. Se on vähän sellaista nuudelin näköistä, niin sellaista spiraalirakennetta. Mutta katsokaa sitä sitten lähemmin, niin näette, mistä on kysymys. Ja petauspatioja tehdään, aika paljon tehdään just tästä materiaalista sitten veneeseen. Kotiin on tehty ja myös matkailuautoon. Ari Huusella on tämä kilpapurjehtija ja hän lähti nyt matkailuautolle jonnekin pohjoiseen. Ja en ihan ehtinyt sille mukaan patiaa, mutta kävin kaavoittaa hänelle patian sitten. Ja meinaan tehdä hänelle sitten taas tuollaisen Preter-patian, petaripatian siis. Eli tällaisia tehdään ja voidaan esimerkiksi tehdä vaahtomuovipatjan päällekin tällainen hengittävä petari, niin se on varmasti hyvä. Siellä on muun muassa oikealla yläkulmassa näkyy, siellä on kaksi tuollaista Red Air nuudelipatjaa tehty ja varmasti on noin ilmavia ja kesällä viileitä nukkuu eikä hiosta. No tässä on tää keulapiikki tästä vindiveneestä takana. Nyt kun te huomaatte, niin siinä on 5 palaa. Ja sit kun sä nukut tossa, niin sit kun sä aamulla herät, niin ei ole varmaan ihan hyvin nukuttu yö. Eli lonkka painuu ja tolleen noihin rakosiin. Eli kyllä se silleen niin kuin silleen, ja sit tossa oli kevyt sellainen reisituki vielä, ihan sellainen aika ohkainen, mutta kaikki silleen, mikä on selän alla, niin kyllä se sitten herättää varmaan yöllä. Nukutaan monta kertaa niin sanotusti yössä. Ja tässä tehtiin sitten tällainen ilmakiertopetari, eli se tasoittaa tuon pinnan tosi hyvin. Eli kyllä varmasti siinä on sitten hyvä lähteä sitten kesälomalle ja seuraavasta päivästäkin tulee oikeastaan hyvä. Ja muistattehan, että 1/3 elämästä nukutaan. Et silleen. Patjajako, joo. Se tasoittaa sen. No tossa on taas petauspatjasta pikkasen ohjetta, pikaohjetta. Materiaalivalinta. Tuosta materiaalivalinnasta ennen tätä Preterin ilmakiertopatjasysteemiin, niin silloin kun se tuli, niin asiakas sanoi, hän haluaa petarin, niin mä kysyin, että no, kummasta laitetaan, vaahtomuovista vai tästä Preteristä? No ehdottomasti vaahtomuovista laitetaan. Mitä toi on toi makaronipatja? No joo, no tehtiin vaahtomuovista. Tänä päivänä se on kääntynyt aivan toisella. Toisinpäin, että vaahtomuovipetareet mä en ole tehnyt enää muutamaan vuoteen ollenkaan.
Mutta siinä on vähän ohjetta, että miten nämä tehdään. Asetellaan vaan patja siihen, veneenpatjat siihen ja leikataan. Piirretään ääriviivat, leikataan materiaali ja sen jälkeen materiaali on leikattu, niin sen jälkeen otetaan esimerkiksi patjakangas ja siihen laitetaan sitten tämä leikattu pre-tear-levy ja sitten oikeilla saumavaroilla sitten leikataan tämä kangas ja liitetään pitkä vetoketju. Esimerkiksi tuossa kuvassa, niin hyvä vinkki muuten, tässä on niin kuin kolme sivua, niin noille kylkisivuille laitetaan tuollainen tosi pitkä vetoketju. Sitten kun sä haluat pestä sen, niin ei muuta kuin pitkä vetskari auki ja läppä auki ja sisuskalut pois. Päällinen pesukoneeseen ja mikä parasta, tämän voi pestä hei myös tämän pre-tear, tämän sisäosan täältä. Vaahtomuovia kun lähdet peseen, niin vie saunaa kuivuus sekin vähäksi aikaa. Mutta tätä ei tarvitse kuivattaa saunassa, se kuivuu itsestään. Siinä oli ne ohjeet petarista. Ja siinä on vähän kuvikas. Siellä vasemmalla ylhäällä näkyykin toi petarin, toi pre-tearin, toi nuudelin näköinen patjamateriaali. Ja tää tuli johonkin moottoriveneen. Se on tässä keskellä alakuva. Keskellä se on tää sama sitten, niin siinä on valmis petarit. Ne on isoja. Voi olla tosi isojakin nämä petarit siellä veneessä. Kaikenlaisia petareita löytyy. Ja siinä on lisää. Ja hyvät koneet pitää tietysti olla, että saadaan sitten tuollainen. Ne on aika paksujakin kankaita voi olla näissä. Muun muassa tämä aaltokangas, mikä tässä kuvassa on. Että se on tikattu tällainen. Siellä on vanu, 100-grammanen vanu sisällä ja se on aaltokangas ja siellä on harsokankaat alhaalla. Ja sitten kun se leikataan, niin aina kun sä leikkaat kangasta, niin sitten se lähtee rispaantuun. Sitten kun se on, jos et sä huolittele sitä, sä vedät sen vetskarin, niin se jää jumiin, kun sinne ne langat jää sisään. Niin siinä on pikku niksei, miten näitä sitten tehdään, että saadaan hyvä ja toimiva patja. Siinä on teollisuuskoneesta näköjään tuolla ylhäällä vasemmalla. Keskivasemmalla kuva kanssa. Ja venematot. Venematot. Tässä on nyt vähän isompi rauta tai teräslaiva. Se oli tuossa Katajanokalla. Mä kävin sen kaavoittamassa. Tehtiin tällaiset. Nämä on kappalemattoja. Nämä on niinku, voi olla neppareilla kiinni. Sä voit ravistaa ja viedä pesuun tai pestä itse. Sitten tuolla ylhäällä oikealla siellä on taas tämä matto, niin siinä on tällainen päärmäys, eli reunalankakanttaus menee tuolla, niin ne huolittelee sen maton, niin kuin tästä alakuvasta, tästä isosta näkyykin, niin siellä on joku luukku tuossa, niin niistä tulee ihan nätin näköisiä sitten, että se on vähän niin kuin piste iin päälle. Mattoja meni aika kasasin näitä. En muista kuinka monta kappaletta, mutta sinne meni hytteihin ja joka puolelle ja salonkiin ja vähän joka puolelle. Mutta oikein nätti tuli ja kivahan siinä on tepastella sitten kesällä paljon jaloin. Hei, tässä vähän kaavoituksesta vielä. Jos teillä on kaavoitusjuttuja, niin ei muuta kuin kaavoittamaan. Tuossa noissa kuvissa niin tämä oli yksi purjevene, missä mä tein tällaisen kaavoituksen yksi lukuisista. Eli sinne vaan kaavamateriaalit. Niitäkin on erilaisia. Ennen oli muovia, jotkut tuo paperilla. Mutta mä käytän tällaista, missä on tarra mukana, niin sen saa hyvin sinne kiinni. Niin se liikkuu. Eli se pitää olla hyvin tasainen, ja että siellä ei ole mitään tavallaan ilmaa välissä. Jotta sitten kun se matto leikataan, että siitä tulee just ton kaavan muotoinen, niin se on hirveän tärkeä, että se on tarkka. Ja sitten vaan piirtelet tussilla nuo ääriviivat. Ja sitten jos siellä on jotain läpivientejä tällaisia pöytiä tai jotain muuta, niin niiden kanssa täytyy olla kans tarkkana ja miettiä, mihin se tulee se halkio sitten, että sä saat sen maton siihen
sitten asetettua sen valmiin maton, niin tuossa oikealla niin keskellä lukeekin halkio, niin mä annan tosiaan sen lyhyen sivun, mihin se on hyvä laittaa, niin ne kaikki tällaisia merkintöjä. Sitten kun sulla on, jos sulla on paljon niitä mattokaavoja, niin siihen kannattaa kirjoittaa vaikka tämä on salongista, tämä on maku tuolta tilasta ja tämä on kipparin jalkojen alta ja tämä on sieltä sun täältä. Ja sitten tuossa alakulmassa näkyy tuollainen nuoli. Mä yleensä käytän silleen, että kun mä menen kaavoittaa, niin mä laitan nuolen aina sinne, missä on veneen keula. Ja silloin kun mä leikkaan niitä ulos niitä sieltä mattorullasta, niin ne tulee samansuuntaisesti. Koska niissä on nukka. Jos sä laitat ristiin sen, niin toinen on vaalea ja toinen on tumma, jos ne näkyy samassa tilassa. Niin se kyllä huomaa kyllä, että miksi toi toinen on tumma ja samaa materiaalia. Että se on hirveän tärkeä toi suuntanuoli. No siinä on muun muassa sitten, kun mietitään kuinka paljon sitä mattoa tilataan tehtaalta. Mattorullat on 4 tai 5 metriä leveitä. Siinä oli yli 50-jalkainen svaani. Sinne tuli todella paljon mattoja. Siellä on nuoleja ja kaikenlaista nuolta. Ja ne on omia merkintöjä, miten niistä osata. Ne laitetaan lattialle ja sitten katsotaan ja asemoidaan, jotta sun menekki on, että se menekki ei kasva liikaa. Jos sä laitat niitä sikin sokin, niin se voi olla, että se muutaman neliön joudut tilaa lisää sitä mattoa. Et sen takia, kun kustannuksista puhutaan, niin se on tärkeää, että ne on oikein asetettu sinne, just sinne. Ja sitten vaan mittaat sitten, kuinka paljon rullasta tilataan. 2 metriä rullasta poikki, niin se on 2 kertaa. 5 metriä, no 10 neliötä tulee sitten materiaalia. Ja ne on isoja rullia. Mutta tällä lailla niitä tehdään sitten. Ja sitten voidaan laittaa neppareita. Niitä on auki leikattua. Nukkaa on silmukkapintaista nukkaa sun muuta. Ja siellä keskellä näkyy tällaiset matonkanttauskoneet. Ne on järeitä koneita. Ja menee paksutkin matot. Alhaalla näkyy tämä ruskea kantattu matto, että siinä tulee tällainen päärmäys, lankakanttaus siihen nätti. Ja se on just se iinpiste siihen iin päälle. Että se tekee siitä matosta niin kuin nätin. Ja mattoja löytyy kyllä. Me käytetään Saksan Allergia- ja Astmaliiton suosittelemiin mattoja, niin ne on ollut hyviä. Ollaan tosi paljon myyty ja kauan aikaa näitä. Sitten vaan matot rullalle ja suojataan ja asiakkaalle. Mut tänään ei käsitellä muuta. Ei käsitellä näitä, mutta kurssit alkaa. Kattokaa Mauronitin nettisivut. Joka haluaa tulla omiin patjoja tekemään sinne, niin tervetuloa lämpimästi. Mä oon tänään vielä tänne 6 asti paikalla. Ja tulkaa nykiin ja katsoa noita Preterin patjoja, niin mä kyllä kerron lisää ja keskustellaan näistä asioista lisää. Tässä kaikki. Kiitos mielenkiinnosta ja oikein hyvää alkavaa kevättä kaikille.